Mm. Moikka! Pitkästä aikaa. Me ollaan Syystuuli Knits. Mä oon Katarina. Mä oon Aino. Moi! Me oltiin flunssassa ja nyt me ollaan taas terveinä ja täällä. Ihanaa. Kun Aino oli jo tervehtynyt ja mä olin vielä kipeänä, me saatiin posti-ilmoitus, että meillä on tullut paketti. Ja sit siellä oli Moreni-kustannukselta tää kirja, jota me pyydettiin arvioitavaksi. Eli olemme saaneet tämän kirja-arvioinnin, tämän kirjan. Tämä on Anna Johannan, Merja Ojanperän, Outi Markkasen, Pirjo Iivosen, Tiia Rehon kirja Neulotakki. Ja meillä on ollut aika kova neuletakki-innostus, niin siksi. Mistä sä pongasit tämän kirjan, että tämä ilmestyy? Mä en enää muista. Jostakin jonkun Instagram-julkaisusta ehkä. Kiinnostaa neuletakit, mutta mä en ole vieläkään aloittanut yhtäkään. Niin. Oho. Mä oon sitä vaan kovasti miettinyt. Joo, kyllä. Koska mähän aloitin heti saman tien täältä yhden neulettakin. Tämä on tosiaan niin kuin 5 eri neulesuunnittelijan yhteinen teos. Ja täällä on monta heidän suunnittelemaa ihanaa neulettakkia. Tässä on löytyy kirjoneuletta, löytyy ruutua, löytyy pintakuviota ja löytyy kirjoituilla yksityiskohdilla. Siis tosi monipuolisesti. On palmikkoa ja pitsiä. Että ihastuimme. Hyvin monipuolinen. Ja tämähän on tosi jotenkin kaunis. Tai että tässä mä rakastan näitä aukeamia, missä on nämä kokooma näistä teoksen tai lehden, ihan minkä vaan, niin kaikista neulemalleista, niin musta on aivan ihanaa nähdä näitä. Ja siis tää on vielä niin visuaalisesti miellyttävä. Ja. Onko sun näistä jotain suosikkia, mitä sä mietit, että mitä sä lähtisit tekemään? No, mä heti iskin silmäni tähän yhteen. Alun perin mua kiinnosti tää kirja noitten kirjoittujen juttujen takia. Et siksi mä laitoin sen itselleni ylös, että täytyy katsoa, kun se ilmestyy. Mut sitten tää Outi Markkasen Juudit neuletakki. Niin. Tää on just jotenkin sellainen, mitä mä tykkään käyttää. Tai no, siinä mallikuvassa värikin on sellainen. Mutta mä tykkään pitkistä neuletakeista. Siinä on kaunista palmikkoa. Se on vähän saman tyylinen, kun mä tein semmoisen, että silloin jos Raklan koodissa oli palmikkoa. Mutta mä tein siitä tosi lyhkäsen, koska lanka loppus. Ja se oli semmoinen, mitä mä olin joskus vaan hamstrannut. Niin tää näyttää mukavalta. Mitä lankaa siinä oli? Paksua villaa. Jossa mukana alpakkaa. Mikäköhän tässä oli? Katian Love Wool. Love Wool. Vanha roosa. Ei ole tuttu toi niin kun, lanka. Paitsi onko se sitä, mitä on lankamaailmassa, että teet tästä pipo? Mä oon ehkä nähnyt sellaisena sitä. Mä en tiedä. Joo, mutta se näyttää kyllä ihanalta. Ja voisin nähdä Ainolle juurikin tuollaisen neulettakin. Onko sulla muita? Haluatko vielä ottaa niitä kirjoittuja juttuja? Et siinä oli niinku musta tosi ihania. Pirjo Iivosen tää. Mikä olisi paras kuva? Tää suopursu. Voit laittaa vielä munkin päälle tähän. Noi, hyvä. Niin, siinä on paljon tommoista kirjontaa tuossa edessä. Se on tosi kaunis. Sulla on vähän kirjontainnostus. Niin on. Se on aika ihanaa. Ja siinä oli toinenkin toi. Mietitkö sä sitä vai oliko ehkä toi suopursu oli enemmän sun? Mutta siinä oli musta tosi hieno se toinenkin kukallinen kirjonta. Se. Tässä. Tiarella. Pirjo Iivonen.
Mä kuvasin myös sellaisen niin kuin läpiselailun ja me laitetaan se tähän höpöttelyosion jälkeen. Mua kiinnostaa nää, mitä Ainoa kiinnostaa. Mä oon vaan kuullut ohimenne, mitä sä oot sanonut, että tää kiinnostais. Mm-hmm. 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 No, Mikä niin, sua kiinnostaisi? ne on ne ykkössuosikit sulla. Joo. Joo. No, siis silloin kun Aino tätä näytti, että tämmöinen kirja ilmestyi, että vitsi, mua kiinnostaa, mä aivan, koska mä heti pongasin tän tuolta kannesta. Ja sitten mä tietysti näin nääkin, että ihan Ainon näköinen, ja toi on hieno. Joo. Niin tämä pärekori. Ja siis sattumoisin nämä nyt sattuu olemaan Pirjo Iivoselta. Meillä ei nyt ole mitään tällaista, että sä oot häneltä tekemässä yhtä neuletakkia. Joo, mä oon ostanut hänen yhden neulekirjan ihan vaan sen takia, että siinä oli yksi neuletakki kanssa. Mm-hmm. Mä en nyt muista sen nimeä. Joo. Sä voit näyttää sitä jossain kohtaa, kun Joo. eikö se ole sulla huppukohdassa se? Mä oon vasta aloittanut sitä. Joo. Niin, tää oli vähän sattumaa, että satuttiin innostumaan tämän yhden saman suunnittelijan näistä malleista tässä kirjassa. Mutta musta tässä on kaikilta tosi hienoja ja musta nämä tekee tosi hyvän kokonaisuuden. Musta on tosi onnistunut, että tässä on tosi monipuolisesti juttuja. No tämähän on se mun suosikki. Ja tätä mä aloin neuloa. Siinä on tommoista niin kuin, pärekorin kaltaista, miksi sitä sanottais, siis sitä pintakuviota. Ja olen tässä vaiheessa. Siis mulla kävi nyt tässä sillä lailla, että mä ajattelin, että no joo, että ennen kuin aletaan kuvaamaan tässä näin, niin mähän neulon tämän kierroksen loppuun, että mä voisin esitellä tätä paremmin. Mutta mulla kävi niin, että mun lanka loppu ja mun pitää kakuttaa tämä vyyhti. Tässä ohjeessa on Viking Eco Highland Wool, DK-vahvuista lankaa. Ja tässä se on tämän värisenä. Mutta mä päätin ottaa varastolankaa, Stash Buster 10. Tämä menisi siihen haasteeseen. Cascade 220 lankaa, jota mulla sattui olemaan ihan hyvä määrä. Mä pikkasen mietin, että mahtaakohan lanka riittää, mutta katsotaan ja toivotaan. Ja tää oli mun mielestä joku olive heather väri. Ja tosiaan tää tehdään alhaalta ylöspäin, mikä on mulle sellainen aika uusi homma. Tai että mä oon tehnyt pääasiassa ylhäältä alaspäin. Mitäköhän mä äsken sanoin? No, mutta kuitenkin. Ja sitten tässä on mun uusin silmukkamerkki. Sain sen Nea-neuloa Nealta. Nean lankaradio täällä YouTubessa. Niin ostin häneltä yhden lankakerän, jotta sain jatkettua mun piirakkasukkia. Ja hän lähetti meille karkkia ja silmukkamerkit. Ja siis niin meille sopivat silmukkamerkit kuin vaan voi olla. Niin oli kyllä ihana. Mutta tässä on syntymässä tämä neuletakki. Ja on kyllä ihan tosi kivaa. Mä en malta odottaa, että tästä tulee valmis, koska mä oon tosi innoissani tästä. Ja joo. Mä ehkä saatan tehdä vähän semmosen kropatumman mallin, mitä tuossa ohjeessa on. Ja katsotaan, että miten tää muodostuu, kun tää on jännää, kun tää on nyt niin kuin alhaalta ylös, niin uutta hommaa. Ja mahtavaa myös uutena hommana tää koko juttu. Sitten tulee kaunista. Musta kaiken kaikkiaan oli jotenkin ihanasti näitä malleja. Ja ihanan herkkää ja kaunista. Juhlavaa ja arkista. Musta se oli tosi niinku yllättävää, että on tosi... No, esimerkiksi heti tässä kun avasin, niin tosi juhlavan näköinen tällainen mohair
muharneule, siis älyttömän kaunis. Tosi hieno. Et tosi monikäyttöistä. Musta tuntuu, että mä en ole missään muussa teoksessa nähnyt näin monipuolisesti. Tämmöistä herkkää, juhlavaa ja sitten monikäyttöistä ja sitten eri tekniikoita, esimerkiksi tällaista jämälankojen käyttöä helmassa. Aivan ihania. Ja sitten oli myös raita. Oli raitaa ja ruutuu. Tämmönen Anna Johannan raitatakki. Aivan ihana. Siis miettikää tää mustavalkoisena. Eikö se olisi hieno? Olisi tosi hieno mustavalkoisena. Okei, muunkin värisenä kyllä, mutta aivan ihana. Tosi kiva. Ja sitten mulla on jo suunnitelmissa yksi, mitä mietin, että tekisin. Tämä on tämän Tiia Rehon ilta neuletakki. Tämmössä on mohairia ja olikohan tää jotain suomisinkkua. Fingerin vahvusta suomisinkkua ja mohairin sekoitusta. Ja tässä on just, että juhlava. Niin kyllä, tämä on musta aivan todella kaunis. Todella kaunis. Tämä sopisi sullekin. Miten siitä voisi tehdä pitkän versio? Niin. Vaikka tää onkin tämmönen kropattu. Mulla olisi aika paljon niitä sinkkulankoja. Eri värisiä, mun värisiä. Kyllä. Jos tekis monivärisen. Totta. Ja sitten tämmönen Merja Ojanperän kesäyö. Siis siinä on pitsiä ja tommosia nyppyjä tuossa hihassa. Musta se on myös tosi hieno. Okei, voisin esitellä nämä kaikki ja sitten tässä voisi olla niinku näistä kaikista hehkutusta. Mutta aivan ihana. Ehkä yksi miinus, mikä mulla tuli mieleen, oli se koot. Se, että kokoja ei ole niin monipuolisesti kaikista. Että se mietitytti itseä, että muistaakseni Anna Johannan malleissa oli tosi pienestä tosi niin kuin isoon päätyyn myös. Että siinä oli niin kuin kaikki 3 kakkosesta 6 kakkoseen tai 6 neloseen. Mutta joissakin oli vaikka esimerkiksi vain kolme kokoa. Niin se on itselle aina silleen, että uskaltaako sellaista lähteä tekemään, että miten se sitten mahtuu ja miten se istuu ja tarviiko tehdä sitten suurennuksia tai pienennyksiä sitten niin kuin jotenkin itse, niin se aina jännittää. Niin siis, että nostan hattua niille, jotka tekevät paljon kokoja ohjeisiinsa. Totta kai se vie enemmän aikaa ja vaatii työtä, mutta uskoisin, että se on ehdottomasti sen arvoista. Koska sitten on jotenkin mahtavaa, että on saavutettavampi yhä useammille ihmisille. No niin, täällä on tämä kirja. Ai vitsi. Mä tykkään tosi paljon siitä, että on tällainen kokoama aukeama, johon on laitettu nämä kaikki teoksen mallit. Mä tykkään aina kaikissa lehdissä ja kirjoissa, kun on nämä tässä alussa, niin sit voi aina katsoa nopeasti, että mitä kaikkea tässä olikaan. Ja usein tulee sellainen, että jos katsoo vaikka jossain jotain niin kaupassa jotain kirjaa tai lehteä, niin sitten haluaa, että sä katsot tän aina ekana. Joo, että mitäs täällä on. Niin tää on musta tosi ihana. Ja musta on tosi kauniisti koostettu, että tää visuaalinen ilme on tosi nätti. Oi. Ja tässä on tosi kauniita kuvia. Oi vitsi. Kukakohan tän on? Valokuvat Anna Wallandar. Paitsi sivu 156 Pirjo Iivonen. Satu Kontinen on graafinen suunnittelu ja taitto. Joo. Auringon säde. Onpa tosi ihanan näköinen. Siis mä oon jotenkin innostunut tällaisista kaapeleista ja palmikkojutuista nykyään enemmän. Aino mut opetti niitä tekemään ja nyt mä oon silleen, että oi vitsi, onpa kivaa.
Ja sitten tää oli yksi niistä, mihin me ihastuttiin heti ekana, että miten hieno kirjonta, ihan tajuttoman kaunis. Ihan tosi kaunis. Mm-hmm. Ja tää on Tiarella-niminen Pirjo Iivoselta. Ja sitten tosiaan tohon vaaleeseen neuletakkiin kirjoittu kukkakuvio. Mm-hmm. Hieno. Ja sitten toi on niinku liukuväritty lanka. Onpa hieno. Mikäs se on? Novita Halaus on tää vaalea. Ja sitten Novita Runo, ruska, on toi. Onpa hieno. Mä ajattelin heti, että siinä on niinku eri Mut niin, tossahan se sitten menee se. Ja sitten tuolla on eri värillä ja sitten tossa menee tossa eri värillä. Joo, hieno. Hauska oivallus, että miten paljon niinku liukuväriä voikaan käyttää. Et tosi jees. Mikä kuva. Kuva aukeama. Ihanaa. Ja tässä on tää, mikä on näkynyt Instagramissakin ja mä oon jakanut tätä, kun mä ihastuin tähän. Siis tästä niin kuin kannen perusteella Aino ihastui näihin. Ja mä katselin tätä. Ja sit mä ihastuin tohon, että tän mä haluaisin tehdä. Ja täällä se nyt on. Pärekori. Tää oli DK-vahvuisesta langasta tehty. Mä itse aloitin sen Cascade 220 langasta. Ja mä mietin kyllä Vuonoin penttilankaa, mutta mä en muista, että olisiko se sopinut siihen juoksevuudeltaan. Ja sitä mulla ei ollut varastossa tarvittavaa määrää tähän. Niin musta on tosi kivan näköinen, tykkään paljon. No okei, nämä about kaikki on tosi kivan näköisiä, että eipä sillä. Että. Ja tällainen kirjoneule. Tämä taisi olla tämän koko kirjan ainut varsinainen kirjoneule. Kokka Tiia Rehon malli. Tässä on tosi nätit nämä kuvatkin. DK-vahvusta lankaa siis. Onpas se nätti. Ja hienot napit löydetty siihen sopimaan hyvin tuohon väritykseen. Suopursu. Niin tää on tossa kannessa kanssa. Tääkin on tosi hieno. Ja sit siirrytään raitoihin. Mä oon ehkä tunnetusti tai ainakin omasta mielestäni hyvin raita-ihminen. Niin nää kiinnostaa. Tää on Anna-Johannan raitatakki. Ja musta tässä on erityisenä nämä vähän erilaiset taskut. Mä en ole nähnyt aikaisemmin neuletakeissa tällaisia ikään kuin hupparimaisia taskuja. Ja siis aivan loistava kokeilu. Tai siis idea, että haluaisin kokeilla siis joskus tällaista. Mä oon vaan kerran tehnyt taskut yhteen neuletakkiin ja oon tehnyt semmoset tavalliset, semmoset pienet. Niitä olisi kans silleen, wow. Kyllä. Ja sitten tullaan johonkin herkkään, ihanaan. Oi vitsit. Hei, onpa hauska yksityiskohta. Mä en huomannut aikaisemmin, että tää on käännetty, tää on nurjaa tässä päällä. Onpa kiva idea. Mä katsoin tätä selatessani aikaisemmin vaan, että onpa kaunista ja runsasta pitsiä, että vau, että tosi herkkää ja kaunista. Mut okei. Siis on käännetty toi, että tässä on nurja päällä, niin onpa hienoa, onpa kiva. Mä oon jotenkin nyt vähän ihastunut tommoseen että nurja tulee näkyvälle puolelle. Tosi kivan näköinen. Joo. Toistelenkohan mä vaan itteeni täällä. Tosi kiva, ihana. Semmosta se on. Ja tää on Metsätähti, Anna-Johannan suunnittelema. Joo. Ja tää on nyt ollut Ainon lemppari. Aino ei ole vielä tehnyt ihan viimeistä päätöstä, että minkä hän aloittaa tästä kirjasta. Mutta tässä on
hänen ykköslempparinsa. Aino on itse joskus tehnyt vähän vastaavan takin itselleen, missä on palmikkoa tässä raglanissa. Ja sitten se yhdistyy yhdeksi tämmöiseksi palmikoksi tänne sen raglanin jälkeen. Mutta se on lyhyt takki ja siinä on erimalliset hihat kuin tässä. Ja no, se on muutenkin ihan erilainen se hänen tekemänsä, mutta siinä on tämä sama ajatus tästä niin kuin palmikkoraglanista. Niin ainoa viehätti tämä, että tämä on näin tämmöinen pitkä. Ja tietysti tämä väri on aivan Ainon. Ja varmaan myös ehkä sitten nämä napit, jotka on tämmöiset hakaset. Ja että on tehty tosi paksusta villasta, niin tämä on varmaan se, mikä herätti hänen kiinnostuksensa, voisin kuvitella. Mutta se on kyllä tosi kaunis. Kesäyö, Merja Ojanperä. Tää on kans hieno. Ja mä tykkään tällaisista palleroista. Musta on aivan ihania. Ja musta on tosi hauska ajatus, että on yhdistetty pitsiä ja sitten tällaista palleroa. Että kun on nähnyt niin kuin tavallaan vähän erikseen. Ja sitten jos näyttäisi, kun siinä olisi kirjontaa. Niin on kiva, että on yhdistelty näitä kaikkia tähän samaan. Ja siis onhan tommosia nyppyjä niin kuin pitsin sisälläkin, niin kuin muissakin ohjeissa näkynyt, mutta tää on jotenkin hauska yksityiskohta, että tuossa hihassa on pelkästään Ja musta tää takki näyttää semmoiselta, sen malliselta, että mä voisin haluta tehdä tällaisen ihan ilman tätä pitsiä ja pintakuviota, koska tää näyttää niin silleen istuvalta. Ja mä voisin ehkä haluta kokeilla tätä tehdä ihan vaikkapa siis, että tekisi pelkästään hihoihin tätä nyppyä. Niin mua voisi kiinnostaa sellainen modifiointi tästä versiosta, että se olisi aika hauska. Hempeä ja herkkää näyttää kyllä tosi kivalta. Jotenkin ihanasti yhdistetty tuollaiseen pitsimekkoon toinen olettakin. Ja tää on Merja Ojanperän jatsi-takki. Ja tämäkin on steekattu. Ja mitäs tässä on? Lankana Filkona Pernilla tai Drops Nord ja Dropsin Kidsilkkiä myös. Ja tässä on Outi Markkasen kerttutakki. Ja tässä on, että neulos on joustavaa ja mukautuu moneen kokoon. Tässä taisin miettiä tätä, kun tässä on kokoja vaan 3. Että on 34-40, 42-46 ja 48-54. Että miten se mahtaa mennä. Mutta tätä tarvitsisi varmaan tutkia tätä väljyyttä. Että väljyys on niinku 6-25 senttiä. Että siinä tosiaan niinku saattaa olla sit niinku pieni väljyys, 6 senttiä. Ja sitten 25 kuulostaa tosi isolta väljyydeltä, että sehän niinku on sitten semmonen isohko, riippuen tietysti, että minkä koon valitsee ja näin. Lanka on Porco de Pazza Luna. Joo, okei. Ei ole tuttu lanka yhtään. Joo, kyllä. Se tosiaan näyttää semmoiselta, että siihen kietoudutaan. Että se on aika ihanan pehmosen näköinen. Sitten seuraavana on tämmönen mohair-unelma. Onpa juhlava. Hento ja kaunis. Outi Markkasen Fanni. Nätillä napeilla on tää kietaisu osa kiinnitetty. Aika hieno. Ja sitten seuraavaksi siirrytään tällaiseen valkoiseen hupulliseen. Tää näyttää joltain lumiselta keijulta metsässä. Hei, sen nimi on Lumi, Outi Markkasen. Talven kuningattaren nelottakki. Joo, kyllä. Kyllä. Se on hieno. Ihana toi huppu. Se on tosi iso huppu. Ja isot hihat. Ai vitsi. Tästäkin tulee vähän mieleen Aino. Voisin kuvitella Ainolla tällaisen väljän, ihanan
talvisen. Mä olisin kuvitellut, että aina voisi jatkaa tätä vielä pidemmäksi ja sitten siitä tulisi niinku semmoinen viittamainen. Hei, olisi muuten hauska ajatus, että tostahan voisi tehdä viittamaisen takin. Semmoisen talven viitan. Mm-hmm. Ja sitten on Outi Markkasen helmi. Tässä on tämmöiset kauniit pitsimäiset reunat. Romanttiset rimpsut. Ja sitten täällä näkyy paremmin, tuossa raglonissa on tämmöistä kaunista pintakuviota tai pitsiä. Tää Tiiarehon ilta on sellainen, minkä ehkä voisin ottaa seuraavaksi täältä tekoon, koska musta tää on niin jotenkin kaunis, yksinkertaisen kaunis. Se jotenkin tosi tyylikäs. Ja tää on mun mielestä vähän jotenkin juhlava. Joo, siis tässä onkin juhlava. Ohuet fingerin vahvuinen suomisinkku ja mohairi yhdessä. Katsokaa tätä, voi että. Tää on nyt pelkkää ylistystä, mutta ei voi mitään. Taas on musta niin kauniita nämä kaikki. Ja ihan älyttömän taitavia suunnittelijoita. Tää on Pirjo Iivosen Taivaanranta. Ja tää on aika silleen simppelin näköinen takki, mutta sitten tähän on tehty tosi kivasti tällaiset raidat. Kaksinkertaisesta langasta kanavaneulalla pujotettavat värikkäät raidat antavat neulalle persoonallisen ilmeen. No kyllä, voi käyttää jämälankoja. Tykkään tästä ideasta tosi paljon, musta tosi kauniin näköinen toi. Tosi kiva idea. Itse näkisin tämän sellaisena mustana, missä olisi valkoisia ja eri harmaan sävyisiä tuollaisia raitakerroksia. Sitten on Tiiarehon luotsi. Ja tykästyin kovasti tähän, että tuolta resorista jatkuu nuo raglanit tosi tommosena leveinä ja mun mielestä vähän näyttävinäkin. Että ne ei pomppaa sieltä, mutta ne näkyy, että siinä on mietitty sitä asiaa taas. Tosi kiva. Itse voisin nähdä tekeväni tämän takin. Ja voisin ehkä tehdä pienemmillä hihoilla, mutta musta on tosi semmonen... No tässä on, että juju on upeissa leveissä hihoissa, mutta musta tässä on muutenkin sellainen kaunis yksinkertaisuus. Että musta se olisi myös upea, vaikka se olisi pienemmillä hihoilla. Selkeä ja ajaton. Kyllä, olen samaa mieltä. Ruutua. Onpa ihanaa, että tässä on 2 väriä. Ja vitsi toi on pitkä. Oh my god. Ja hei, tuossa on hauska tämmönen yksityiskohta tuossa nappilistan äärellä. Outi Markkasen Sofi, Pirkko ja Ilona. Joo, tässä on niinku eri pituudet. Oma silmäni iski tähän puna-oranssiin versioon ja tähän lyhyeen malliin. Ja voisin niin kuvitella, että ainoastaan tämmöisen tosi pitkän ystävä. Ehkä sen vaalean version, mutta pitkän. Joo. Tässäpä oli näitä malleja tästä kirjasta. Ja musta on aivan ihana. Aivan ihana. Mutta tästä varmaan tullaan tekemään useampia neuletakkeja. Mulla on nyt tää ja sit mä ajattelin tehdä sitä iltaneuletakkia sitten jossain kohtaa. Ne on niinku korvamerkitty mulla täältä jo. Ja musta tässä on tosi monipuolisesti ja uskoisin, että kaikille jotakin, että ei ole pelkästään niin kuin yhtä ja tiettyä samanlaista. Onko sulla jotain, että mitä sä mietit, koska sä aloittaisit neuletakkia? En mä tiedä. Mulla on nyt niin paljon keskeneräisiä hommia, että katsellaan. Ja näissä on myös mun mielestä se, että näissä on tällaisia kesäisiä ja paksumpia talvisia, että sekin, että on tämmönen keväisen ja kesäisen herkän ihanan
pellon kukkaniityn näköinen, niin täällä on myös silleen talvisia ja välikausi. Et se on musta aika iso plussa, ettei ole pelkästään kesä- tai talvineuleita, niin ehdottomasti plussaa. Ja eihän ole mikään kiire. Mä halusin vaan heti aloittaa. Mulla oli heti sellainen, että mulla on ihan miljoona kesken, mutta mä halusin silti aloittaa ton. Ja mä haluaisin se heti. Ja tuntuu, että kun tekee helmasta, niin sehän on niin kun, no tietysti erilaista kun aloittaisi täältä niin kun ylhäältä, mutta tuntuu, että se tulee hitaammin. Et ehkä se on sitten, kun lähtee niin kun tekee ylhäältä ja tekee niitä lisäyksiä, niin sitten tuntuu, että se menee tosi nopeasti. Mutta helmasta musta tuntuu, että mä niin kierrän sitä. Sitten taas se loppuosa menee nopeammin. Niin, totta. Ehkä. Niin, niinpä. Joo. Mutta neuletakki hulluutta täällä nyt vähän ilmassa. Koska mulla on ollut tähän mennessä sellainen fiilis, että haluan tehdä pelkästään paitoja. Ja mä oon tehnyt tosi paljon paitoja. Mutta nyt mulla on semmonen, että neuletakkia. Ja myös se, että tuntuu, että tarvii neuletakkeja. Että on tarve neuleita ihan tosissaan. Ja sit mä tajusin sen, että kun mä oon tehnyt muutamia neuletakkeja, että mä tarviin vähän tummempia mun vaatekaappiin myös. Et mä oon ajatellut sitä, että en haluaisi tehdä pelkkää mustaa, että haluan käyttää värejä, koska aika paljon mun pukeutumisessa on mustaa. Mutta sit mä vaan totesin, että kyllä mä tarviin tämmösiä perustummia. Että on tällainen hyvin monen kanssa yhdistettävä, kun tää on näin tämmönen tummansävyinen. Niin. Ja musta tässä kuitenkin näkyy tosi kivasti tää pintakuvio, että ei se nyt... no ehkä se näkyisi paremmin jossain vaaleessa, mutta musta se ei nyt kuitenkaan sit ole semmonen, että se nyt ihan sinne hukkuisi. Mutta mä oon tästä tosi innoissani. Että vaikuttaa ihan superkivalta. Onko toi kirja sulle tuttu? Ootko innostunut tekemään neuletakkeja? Kiinnostaako nämä suunnittelijat? Onko ne tuttuja sulle? Et kommentoi ihmeessä alas. Ja mua myös kiinnostaisi tosi paljon kuulla, että mikä on teidän tämänhetkinen neuletakki-innostus. Että onko jotain tiettyä neuletakkia, jota neulotte, koska se kiinnostaisi tosi kovasti. Kyllä, aina ollaan teossa sukkia. Mm-hmm. Haluatko sä vilauttaa nopeasti, mitä sun siellä on? Tämmöisenä cliffhangerinä. Aina tekee sukkia, ihanaa. Nämä oli jotain novitat, eikö ollutkin? Joo, mä kävin tuolla Dokmanilla tässä yksi päivä. Ja siellä oli ihanan värinen raitalanka Novitan 7 veljestä. Ja sit mä otin siihen kaveriksi siitä samasta hyllystä niin Novitan tuulimojairin. Että se vielä vähän pehmentää ja vaalentaa sitä väriä. Niin, se oli kiva väri. Näyttää ihan sun väriltä. Mm-hmm. Oliko heräteostos? No, oli joo. Mutta mä aloitin sen saman tien, niin sit se oli. Niin, joo, kyllä. Se oli innostusostos. Kyllä. Onko sun nyt ollut sellaisia, että sun tekee mieli tehdä pienempiä vai onko sun silleen, että sä teet sekä että? Kun mä mietin, että neuletakit on aika isoja sit silleen aloittaa. Ehkä mulla on nyt ollut tämmöisiin pienempiin innostus. Mä oon tehnyt sukkeja ja vanttuita ja pipon ja Joo. tämmöisiä. No, että jotenkin tämmöiset pienet, varsinkin nyt jotenkin vanttuut inspirois, mutta musta tuntuu, että sukat on kuitenkin monikäyttöisempiä, tai siis, että niitä tarvii enemmän kuin vanttuita. Vanttut kestää kauemmin. Kyllä. Eikä? Kyllä. Mä oon nyt vaan innoissani tästä. Mä oon ihan tosi innoissani tästä. Ja mä oon myös innoissani siitä, että mä opin tästä tavallaan tekemään tätä pintakuviota, joka on mulle niinku uusi juttu tää, että mä en ole tehnyt tällaista aikaisemmin. Mm-hmm. Ja mä hehkutin tätä mun äidillekin ja hänkin kävi ostamassa ton kirjan ja oli sillä lailla, että joo, jee. Mutta me nähdään tulevissa jaksoissa sitten, että miten käy, että mitä Aino meinaa lähteä tekemään, että kun tästä sukat valmistuu ja uskon, että siellä kytee sellainen neuletakki
innostus sisällä. Mä luulen niin. Mm-hmm. Ainakin sä oot puhunut paljon neuvottakeista, niin se on semmoinen homma. Mut joo, olisiko meillä jotain muuta vielä sanottavaa? Ehkä päätämmekö tähän. Kiitos kun katsoit, olipas tosi kiva ja täällä taas yritämme kuvata jälleen pian. Mitähän mä olin sanomassa? Laita ihmeessä meidän kanava tilaukseen ja nähdään taas ensi jaksossa. Moikka!